Joskus elämässä sattuu vain tilanteita, jossa ajoitus on aivan täydellinen, ja tänään katsotaan sellaisia hetkiä. Sometimes the camera's rolling at just the right moment to catch something amazing. Tiedätkö, mulle tulee vaan täydellistä ajatuksista mieleen sen, kun juomapullo on tippumassa maahan ja sit saatat vaan sen kädellä kiinni sellainen taianomaisesti, et se ei tipu mihinkään. Siinä on täydellistä ajoitusta. Lähteekö toi auki toi? Ei! Sen takki lähti siinä mukana. Siis se on eri asia, että sä saat juomapullon kiinni, mutta se, että sä saat linnun tolle ilmasta kiinni. Sä sä tarvit tuota asetta mihinkään. Ei jää valtaa. Ei. Tää kaatuu väärään suuntaan tää puu. Mitä? Siis mietin, toi ei ois voinut niinku kuolla tosta, jos se ois osunut sitä päin. Meitsi on pyyhki hikeä täällä. Justin Bieber ja Mozart. Hetkinen. Se vaan heitti sen, sitten se vaan spavnaatu sen toisen äijän käteen, se kuva. Kyllä tää pyöräilä on kyllä täysin idiootti, niinku herätystä, et toi oli liian lähellä. Tosu suoraan, käyttäkää lapset kypärää, hei, ja vanhemmatkin, kaikki katsojat käyttää kypärää. Tää ihan vaan näytti suorassa uutislähetyksessä tälle, ja sit se raketti lähti saman tien käyntiin siitä. These two gymnasts accidentally make one of the coolest Matrix level combos of all time. Matrixi! Hei, mitä täällä tapahtuu? Tää oli niinku täydellisesti ajoitettu voltti tohon. Tai mikä flikki. Saidi. Onko se Saidi? En mä tiedä. Trampa-temppumiehet voi kertoa kommenteissa, mitä temppuja noi oli. Tässä lähtee frontside olli. Dang boy! Rauha, rengas lähti vetää omaa ajelua. Mitä? Selostaja tuho! Äijä bossi! Rauha, mikä mies! Hetkinen, miten toi on mahdollista? Millä niinku fysiikan lailla toi on mahdollista, että se rengas menee siihen pyörään takaisin? Oh no. Sit toi niinku tuli tuohon tuota hyppyriä, kaveri ehti just hyppäinen siitä, kun lehmä trollaa sua. Ne osuu! Niitten päät osuu! Matti! Kuka koski mua? Oli sen naapurin Pentti. Mitä? Toi maa niinku sortuu alta ja tää jää vaan chillist kävelee tosta. Mitä? Hetkinen. Ei, miten nää renkaat nyt karkailee tässä videossa? Jättäkää ne renkaat kunnolla kiinni niihin autoihin, niin ei karkaile. Tuo oli tyylikäs. Ei. Ihan vaan toi veitsin käsittely, mikä tuolla mimmillä oli, niin hyvä tätä. What? Sä sen vaan... Mitä? Kumpi on taidokkaampi? Tää, joka otti tämän kopiot, vai tää, joka heitti? Kun sä on aloittaa, että roskat roskia, niin kun roska-auto tulee. Mut heität vaan suoraan siihen roska-autoon, niin homma hoituu. Mitä? Mikaeli piti päättää, että pelaako koripalloa vai jalkapalloa, mut päätin pelata molempia, koska oli niin taitava. Ei, tuleeko tästä karma hetki? Just sai vedetty noin lumetkin pois tieltä ja sitten tippui lisää lunta. Mitä? Hetkinen, kumpi? Voittiks tää? Uusi supersankari on syntynyt. Jalintu! Se on supermies! Mitä? Se yritti rikkoa tuota lautasta. Se ei mennyt rikki. Hetkinen. Saiks sen auki vielä se? Potle flippi kyllä next levelillä tällä kaverilla. Rauha. Ei. Näitä ajokortteja jaetaan nykypäivänä. Herranen aika. Come on! Se oli kyllä hieno. Mitä? Liito-orava lähtee räyhäämään. Lähtikö se sinne sisään, kun se opiamaan? Hetkinen! Saanko tosta pisteitä? Mitä tossa tapahtuu? Mitä? Menikö sillä aurinkolla sitten rikki? Siinä on kyllä driftausta kaverilla. Finish, bye! Oh my god. Suoraan jaloille. Neymar sitto. Goal. Rauha, mikä trikki. Mitä ihmet? Tuo oli hieno ase, mitä mä näin koko videos. Ei. Siis tollanen pienen sormuksen sisään toi veitsi.
can catch a falling Thor. Se oli kyllä painava. When Thor does backflips, the heavens at least will be... Samaan aikaan salama, kun heität voltin. Brutal power of a goat kick. Mitä? We'll be right back. Ei, nyt joku on ottanut vettä vahvempaa taas liikennessä. Juokaa lapset. Juokaa vettä. Mieti sä jälkikäteen ajattelet, että tästä tulee hienoa videomateriaali, kun sulla on toi GoPro päässä. Okei, nyt on jotain kirottua tapahtuu tässä vesialtassa. Tää pallo vaan lähtee ja ovi aukeaa. Harry Potter, where are you? Tällä kaverilla oli melkein maailman kallein työpäivä, mitä sillä on koskaan ollut. Vitsi, tää on niin satisfying kattoo. Miksei Suomen armeijassa tällaista meininkiä? Missä meidän nää superhyper isot paraatit on, jossa jengi vaan mauhois? Tää on syy, minkä takia naiset elää pitempään kuin miehet. Ei, tää on olla sellainen, mitä voi kaverit aikaa kesämökilläkin kokeilla. Like a boss. Tää ei kyllä veti tyylillä tuolla auki. Mitä? Menikö se auto sisällä? Joo, tosta uuden pallon tän takia. Oh no, meidän pallo. Kun vedit takoa ennen peliä. Siinä vedäs kelle pahasti pojalle. Nyt tulee kova trikki. Oh, nyt on kyllä hyvin synkässä. Mitä? Mistä elokuvasta tää on? Mitä tässä tapahtuu? Täydellinen ajatus. Taikasuoritus. Oh, vähän niinku taitoluistelua tai niinku muodostelmaluistelua, mutta sitten tää vetää vaan lasketellen tätä. Liikamuisia kuvioita. Ei. Minne kaveri on oikein ajamassa? Tuo on täydellinen kalapaikka. Kaksi kalaa! Et kaksi kalaa! Missä leipä? Tällä kaverilla on kyllä skilliä. Oli tiukka. Wow. No injuries. Skeittiä ei lakaa. Wow, melkein nippus naama irti. Eiks tää huomannu noit poliiseja, kun sä lähti ohittaa tuota toista autoa? Come on. Oh, taikakissa. Midan kosketus. Siis, kaveri ottaa vahingossa pallon kiinni. Ei vissiin polttanut äijää. Mitä? Molemmat sai samaa aikaa ton sisään. Hello, it's me, Mario! Holin vani, poika. Mitä? Mistä se kimpas takaisin? Kaveri meinas kuolla sinne alle. Suoraan siitä. Etkinen. Mitä ihmettä? Mä haluan kokeilla tota. Kaksi koiraa! Se oli lähellä. Mikä orava? Orava on ystävä! Antakaa sille pähkinöitä. Antakaa tälle jälle mitalle. Voiko kopioida kotitehtäväsi, kaveri? No totta kai. Jos se olisi osunut tätä selostajaa päähän, niin olisi ollut piipaa ambulanssikeissi. Tupla puikon skeittilaudalla. Neymar, gol! Mitä? Missä tän kaverin kulmakarvat on? En mäs välit tosta strikistä. Mit? Kaveri juoksee läpi. Tää on kyllä jollain tavalla hypnotisoivaa toimintaa. Mitä tää orava tekee täällä? Toi oli liian lähellä. Ja miksi sä ois tehnyt noin?
sieltä. Joo, vetäkää perässä semmoista suosia. Painapa tuosta kattoo tää video seuraavaksi, sä tuut rakastamaan sitä.